Transformers. Optimus, lakkaa kuvittelemasta, että voit voittaa. Minulla on tähtimiekka, olen voittamaton. Petät itseäsi, Megatron. Oikeus voittaa aina lopulta. Ja jos olet rehellinen itsesi, niin myönnät sen. Minicon on täällä jossakin. Tunnen sen. Loppusi tuli, Optimus. Hoidetaan ne smokescreen, toki! Te suorastaan kerjäätte itsellenne rangaistusta. No, kenetköhän romuttaisin ensimmäiseksi? Äänestetäänkö, se on demokraattista? Hitsi, kattokaa nyt tätä. Me taidetaan menettää taas yksi minikon noille konnille. Ehkä, kumpa et olisi noin Kun negatiivinen. kelmit sai tähtimiekan takaisin, ne on napsinut itselleen kaikki minikonit. Niin, tiedetään. Meidän mahikset tähtimiekkaa vastaan on mitättömät. Ihan totta. Hei, meidän pitäisi olla Autobottien kannustusjoukkona ja hurrata niille eikä lannistaa. Ne on taistelemassa, että miten olisi pienet kannustukset. Ainakin tällä kertaa täytyy myöntää, että se on oikeassa. Siinä menee Red Alert. Se on väijytys! Me luotetaan suhun, iso kaveri. Decepticonilla oli ollut voittoputki taisteluissaan meidän kavereita Autobotteja vastaan. Mutta nyt, enemmän kuin koskaan, me kaikki toimittiin päättäväisesti minikonien pelastamiseksi. Transformers. Löysin ikioman minikonin. Megatron tulee kiittämään minua. Ikävä pilata pirskeet. Kas, autobotti. Saipas! Siihen osui! Red Alert, kuuletko? Pahus, se melkein sai ne ansaan. Megatron, minulla on huippu-uutisia. Katso, löysin minikonin. Häh? Taas uusi voitto Decepticoneille. Vetäydytään! Ylpeys ja ylimielisyys. Traaginen yhdistelmä. Ne saavat robotin tekemään virheitä, kuten tämä. Mitä minikonille tapahtui? Muuntaudu! Kuka tämä nyt on? Vihollinenko? Se on Blur ja melkoinen huimapää. Vai se on? Sen nimi oli Blur, ja Scavenger oli kutsunut sen meidän avuksi taistelussa Decepticoneja vastaan. Kiitos kun tulit, Burr. Pelastit minikonin Decepticonien hallinnasta. Kertoisitteko, mitä minun pitäisi tehdä tällä minikonilla? Se sanoo nimekseen Incinerator. Se on valinnut sinut parikseen. Hei, mitä kuuluu? Olen Hotch. Huomaan, että olet hieman hionut taitojasi. Hauskaa, että huomasit. Se on meikäläisiä, eikö niin? Kuka Hieno se homma! No missä se on? Tuolla se on. Melkoiset panssarit. Huippu hienoa. Mä näin sen ensin. Lapset, tavatkaa uusi tiimiläinen. Varmaankin näitte jo monitorista sen tekemän hienon sankariteon. Sen nimi on Blur. Hei, miten menee? Mä oon Rad ja nää on mun kaverit. Mä oon Alexis ja mä pidän jo nyt sun asenteesta. Sä olit supersiisti, kun sä nappasit sen minikonin noilta tyypeiltä. Joo, me katsottiin se koko homma täältä. Onks sulla kotisivua, missä vois käydä? Näit sä sen Joo, nähdä se on siellä niin minikoni? Monitorilta. Nämä lapset ovat täältä maasta. Ne ovat ystäviämme ja ovat olleet korvaamattomia taistelussamme Decepticoneja vastaan. Idiootti, kuinka olet voinut hukata sen? Anteeksi, en oikein ymmärrä, miten se edes tapahtui. Jos käy ilmi, että se minikon oli viimeinen niistä kolmesta, jonka tarvitsen taivaan kilpeen, sitten et astu enää ikinä jalallasi tukikohtaani.
Hyvä Megatron, älkää rangaisko. Kaikki muu käy. Korvaan sen kyllä teille jotenkin. Tiedätte, että olen teidän uskollisin palvelijanne. En ole koskaan kyseenalaistanut käskyjänne, enkä ole koskaan tahallani tehnyt mitään vahingoksenne. Transformers. Hotshot, tuu! Mennään hengaamaan Blurrin kanssa. Hei Blur! Me kuultiin, että Scavenger on ollut sun kouluttaja. Pitääkö se paikkansa? Me nähtiin, miten se valmensi Hotshotia. Hitsi, sen kuorsaus voi kaataa taloja. Kerro meille Cybertronista, mitä uutta? Viet sä mut ajelulle sitten, kun sä muutut ajoneuvon muotoiseksi? Sä oot kovaa terästä. Mulla on vielä aika paljon tekemistä tämän mahan kanssa. Hitsi, joskus mä oon varma, että toi on unohtanut aivot kotiin. Sä oot heti hyvässä kunnossa, kun sä lopetat kaikki roskamurkinat. Joo, niin kuin niin vois käydä. Se on syömäkone. Hei, saaks mäkin vähän? Ei, Billy, mä tarvin sodiumia, Billy. Miksi ei kukaan kertonut, että on juhlat? Sanoinko jotain väärin? Hei, mihin sä meet, Blur? Tuu takas, vastahan me vähän tutustuttiin. Jos te yritätte kehittää minulle kompleksi, niin saatte yrittää paremmin. Hetki, mä tajuun. Se halus vaan nähdä tukikohtaa, sitä se oli. Kierretään ja yllätetään se Blur. Varmana yllättyy. Hitaammin, ottakaa, mä en pysy mukana. Hei Blur, sä et varmaan arvannut tätä. Tää ei tainnutkaan olla niin hyvä idea. Teistä tuollainen hassuttelu voi olla hauskaa, mutta muistakaa aikamme vakavuus. Ei ole aikaa lapsellisille piloille taistelun aikana. Kuunnelkaa ja käyttäytykää. Transformers. Onpa tiukka kaveri. No jää, Carlos, ei se kai pahalla. Niin, piristy. Helppo sun on. Sä et nähnyt, miten se kohteli meitä. Ei kai se nyt sentään. Takuulla. Se oli ihan sekasin. Mä tiedän, mä olin siellä. Blur! Miksi oikein karistat kaikki ympäriltäsi? En ymmärrä, mistä edes puhut. Mikä olet? Epäsosiaalinen yksilö. Entä jos vain poistut ja annat minun tehdä työni? Ehkä voit taistella toisella rintamalla, koska henkilökohtaisesti haluan tiimiin kavereita, joista pidän. En etsi ystäviä. Etsin vain robotteja, joihin voi luottaa taistelussa. Se riittää hyvin. Aijaa. Asenteesi kaipaa asentamista. Blur näköjään tutustuu koko porukkaan. Niin kai. Saitko uuden ystävän, Hotshot? Anna olla. Mikä sitä vaivaa? Tämä vie aikansa, Smokescreen. Megatron, olemme havainneet uuden Minikon signaalin. Se on noudettava ennen autobotteja. Demolisher, en siedä uutta erehdystä. Ei sir, tietenkään. Olen tällä kertaa huippuvarovainen. Matkaan, sotilaat! Selvä! Näin varmasti unta. Blackout! Minikon on varmasti täällä jossain! Tuolla se on! Se on varmasti herännyt ja muuntautunut. Onkohan se taivaan kilven viimeinen Minikko? Perään typerykset, älkää päästäkö karkuun! Muuntaudu! Muuntaudu! Muuntaudu!
Laserbeak, kuuntele! Etsi Minikon! Voi ei! Myöhäistä! Ne on Decepticonit! Nekin ovat täällä! Transformers.